Se on Kuusjärven Jokke tässä tulilla. Saarijärven vapaaseurakunnan pastori olen ja seurakunta-asiaa on tässä jatkossa lyhyesti. Ja tällaisen kysymyksen haluaisin heittää tähän ihan alkuun, että voiko seurakunta etsiä itseään? Ja heti kyllä itse vastaan tähän kysymykseen, että kyllä voi. No tietenkin voidaan esittää kysymys, että no miten se sitten voi etsiä itseään, että katseleeko se toisia seurakuntia, miten ne toimii ja ottaa sieltä mallia? No se on ehkä osittainen vastaus. Tai seuraileeko se muotivirtauksia, mitä elämässä on seurakuntien kohdalla? Siinäkin voi olla osa totuutta. Mutta kun me oikein todellisesti ajatellaan tätä asiaa, että miten seurakunta voi etsiä itseään, niin loppujen lopuksi meille jää vain yksi mahdollisuus, ja se on se, että me otetaan Raamattu käteen ja aletaan lukea sieltä, että mitä Jumala ajattelee seurakunnasta, että minkälainen seurakunta on hänen mielestään ja minkälainen sen tulisi olla. Eli kun me aletaan etsiä sieltä Jumalan sanasta seurakuntamallia, niin sieltä taustalta löytyy jo sellainen asia, kun Israelin kansa oli vaeltamassa erämaassa kohden luvattua maata, niin siellä Jumala antoi Moosekselle ihan tarkat ohjeet, kuinka tuli rakentaa se telttatemppeli, se pyhäkkö. Ja Jumala terotti, ihan alleviivasi tätä asiaa, että tee kaikki tarkasti sen kaavan mukaan, minkä minä sinulle vuorella näytin. No nyt me eletään vähän toisenlaista aikaa, eikä me rakenneta telttatemppeleitä, mutta on olemassa tämmöinen Jumalan rakennus menossa ja rakennustyömaa täällä maan päällä kuin seurakunnan rakennus. Ja siinä me kaikki voimme olla mukana ja siihenkin Jumalan sanasta löytyy meille ihan tarkat ohjeet. Eli me ollaan tämän kysymyksen edessä, että halutaanko me tehdä tätä seurakunnan rakennustyötä omien ajatusten mukaan, omien päätösten mukaan tai pelkästään muotivirtausten mukaan tai jonkun muun tällaisen syyn mukaan, vai onko Jumalalla todellakin seurakunnan rakentamista varten ohjeet omassa sanassaan? Ja tähänkin voidaan vastata, että kyllä hänellä on. Eli tämä on Jumalan seurakunta ja siinä rakennustyömaataulussa lukee sillä tavalla, että Jumalan seurakunnan rakennustyömaa. Ja tässä me saadaan olla mukana Jumalan työtovereina. Hän on mestari, hän on tehnyt piirustukset ja hän Pyhän Henkensä kautta meitä sitten johdattaa. Eli me löydetään ne tarpeelliset ohjeet Raamatusta, Jumalan sanasta, kun me vain haluamme ne sieltä etsiä. Ja ne on tosi tärkeitä periaatteita meille. Ja me ollaan seurakuntana, Saarijärven vapaaseurakuntana lähteneet matkaan tällaiseen prosessiin, jossa me haluamme Jumalan sanasta etsiä niitä periaatteita, niitä asioita, mitä seurakunnassa tulee olla voimassa sen elämässä, sen työssä, sen tehtävissä. Ja tämä on tosi mielenkiintoinen matka, johon me olemme lähteneet. Ja siksi mä tässä juttelen nyt tästä asiasta, että mä haluan innostaa sinua ja minua, meitä kaikkia yhdessä, koko seurakunta etsimään näitä Jumalan ajatuksia seurakunnasta ja sitten katsomaan sen jälkeen, miten Jumala meitä johdattaa. No kuinka me sitten tämän teemme? Kuinka me etsimme näitä asioita Jumalan sanasta yhdessä? Ensimmäisessä vaiheessa me luetaan jokainen itse kukin, seurakunnan jäsen tai kuka tahansa haluaa tässä prosessissa olla mukana. Luemme Raamatusta Matteuksen, Markuksen, Luukkaan ja Johanneksen evankeliumit. Ja me etsitään niistä semmoisia asioita ihan siellä omassa henkilökohtaisessa Raamatun luvussa, mieluummin vaikka päivittäin, mitä Jumala puhuu seurakunnasta, semmoisista seurakuntaan kuuluvista, seurakunnan olemukseen kuuluvista asioista näiden evankeliumien lehdillä. Ja kun me tätä teemme ja etenemme siinä Raamatun luvussa, niin meillä on muistiinpanovälineet ja me kirjoitetaan ylös niitä asioita, mitä me löydämme sieltä Jumalan sanasta, mitkä kuuluvat aivan kuin seurakunnan olemukseen. Ja
Sitten toinen vaihe, sen jälkeen kun olemme nämä evankeliumit lukeneet tammikuun loppuun mennessä lävitse, niin toisessa vaiheessa helmikuun alkupuolella myöhemmin tarkemmin ilmoitettavana aikana, ja se aika löytyy meidän seurakunnan ilmoituksista. Silloin myöhemmin ilmoitettavana aikana helmikuun alussa me kokoonnumme yhteen, ja sitten meillä on nämä löydökset itse kullakin mukana, ja me kootaan ne yhteen, ja on mielenkiintoista nähdä, mitä me olemme löytäneet, ja sitten voimme keskustella yhdessä, vaihtaa ajatuksia siitä, mitä me olemme löytäneet. Ja sitten menemme eteenpäin aina kolmanteen vaiheeseen. Me luetaan sitten ihan henkilökohtaisessa Raamatun luvussa apostolien teot, roomalaiskirje, 1. ja 2. korintolaiskirje tuonne helmikuun loppuun mennessä. Ja etsimme taas näistä Raamatun kirjoista niitä Jumalalle tärkeitä asioita, mitkä kuuluu seurakunnan olemukseen, elämään, seurakunnan tehtävään ja mitkä ovat seurakunnalle Jumalan mielestä tärkeitä. Ja taas me kirjoittaa ylös ne asiat. Ja sitten tulee seuraava vaihe, 4. vaihe. Me kokoonnumme maaliskuun alkupuolella taas tarkemmin määriteltävänä aikana yhteen. Ja sitten me taas kootaan ne meidän löydökset yhteen ja on mielenkiintoista katsoa, mitä olemme löytäneet. Ja tällä tavalla voidaan taas keskustella näistä asioista. Ottaisin tässä esimerkin, jotta voisit paremmin hahmottaa sitä, kuinka tässä työskennellään. Jos olet vaikka menossa siinä henkilökohtaisessa Raamatun luvussasi tuolla Johanneksen evankeliumissa, ja sinulla on menossa 17. luku, ja olet jakeessa 20-26, niin sä voit merkitä siitä sen ylös, mitä sinä näet, että mikä on tärkeä asia ajatellen seurakuntaa. Ja minun mielestäni sieltä nousee esille tämmöinen asia kuin keskinäinen yhteys ja rakkaus. Ja silloin sen voi kirjoittaa ylös ja sitten jatkaa lukemista ja kirjoittaa taas niitä asioita ylös ihan omalla tyylillään, mitä sieltä sitten löytyy. Ja mä oikein rohkaisisin, että jos siellä on samojakin asioita samassa Raamatun kirjassa tai sitten niissä muissa Raamatun kirjoissa, niin merkitse ne ylös, koska voi olla, että juuri näitä asioita Jumala sanassaan painottaa, että nämä on oikein tärkeitä asioita hänelle ja myöskin seurakuntaa ajatellen. Ja näin me sitten jatketaan aina 5., 6., 7. ja 8. vaihe läpi aina tuonne toukokuulle asti. Ja näin meille kertyy niitä asioita, mitkä on tärkeitä Jumalan mielestä seurakuntaa ajatellen. Ja sitten me jatkamme eteenpäin. Ja jos sä haluat saada tarkempia tietoja tästä prosessista, niin Vapaaseurakunnan nettisivuilta www.saarijarvenvapaaseurakunta.fi tai sitten saa ihan paperiversioina tuolta Vapaakirkon eteisestä näitä. Ja tällä tavalla sinun se tietosi lisääntyy, mitä tulee tietää. Ja sitten siellä on myös samassa paikassa semmoinen moniste, joka on otsikoitu näin, että mitä odotat seurakunnalta, millainen seurakunnan tulisi olla. Tämän tarkoitus on sellainen, että sillä kartoitetaan ihmisten tämänhetkisiä ajatuksia seurakunnasta. Ja tämä täytettynä sinun tulisi sitten palauttaa 10. päivään tammikuuta mennessä tuonne Vapaakirkon eteiseen semmoiseen laatikkoon, missä lukee kysely. Ja näin me etenemme. Sitten kun me päästään tämä prosessi loppuun tuonne toukokuun loppuun mennessä, niin sitten me aletaan vetää johtopäätöksiä. Me kysytään tällaisia kysymyksiä, että mitä nämä löydöt merkitsee meille seurakuntana, mitä meillä nyt on, missä tilanteessa me ollaan, mihin me olemme tulleet ja myös mitä voisi olla ja mitä tulee olemaan. Minusta tämä on tosi mielenkiintoista. Tule mukaan. Lopuksi vain rohkaisen sinua, lähde mukaan tähän mielenkiintoiseen seikkailuun, löytöretkelle, etsimään Jumalan ajatusta seurakunnasta. Siunausta sinulle.